Pedon merkki. Mikä on pedon merkki? Tämä aihe kiinnostaa ihmisiä ympäri maailman ja siitä on kirjoitettu lukuisia erittäin hyvin myytyjä kirjoja. Yleisesti uskotaan sen olevan jonkinlainen tekninen laite, jonkinlainen siru, joka asetetaan ihmiseen. Uskotaan, että tulee aika, jolloin jokaisen ihmisen pakotetaan ottamaan tuollainen siru ihonsa alle, tai mihin se sitten laitetaankin. Käsite pedon merkki on lähtöisin Raamatusta, joten on paras etsiä vastausta pedon merkkiin itse Raamatusta. Ensin pitää saada selville, mikä on se nimenomainen peto, jota Raamattu tarkoittaa ja jonka merkistä on kyse. Raamatun sanastossa peto tarkoittaa valtakuntaa. Esimerkiksi Suomen tasavallan tunnus on leijona, joten maatamme voisi kutsua ainakin leikillisesti leijonapedoksi. Peto, josta nyt on puhe, löytyy Ilmestyskirjasta luvusta 13. Ja siitä on peräti 8 tuntomerkkiä voidaksemme tunnistaa, mikä se on tässä meidän reaalimaailmassamme tuo peto. Ilmestyskirjan luku 13, luen siitä jakeita. Tuntomerkki numero 1. Ja minä näin pedon nousevan merestä. Sillä oli 10 sarvea ja 7 päätä, ja sarvissansa 10 kruunua, ja sen päihin oli kirjoitettu pilkkaavia nimiä. Ja peto, jonka minä näin, oli leopardin näköinen, ja sen jalat ikään kuin karhun, ja sen kita niin kuin leijonan kita. Ja lohikäärme antoi sille voimansa ja valtaistuimensa ja suuren vallan. Ilmestyskirja luku 13, jakeet 1 ja 2. Lohikäärme on itse saatana, persoonallinen olento. Pakanallinen Rooma oli 4. peto ja tämä uusi peto syntyy sen keskeltä. Danielin kirjassa kerrotaan paavivallan synnystä luvussa 7, jakeessa 8 seuraavaa. Minä tarkkasin sarvea ja katso, eräs muu pieni sarvi puhkesi niiden välistä, ja 3 edellisistä sarvista reväistiin pois sen edestä, ja katso, sillä sarvella oli silmät kuin ihmisen silmät ja suu, joka herjaten puhui. Mikä valta kehittyi mahtitekijäksi Rooman maailmanvallan kukistumisen ja kansainvaelluksen aikana syntyneen 10 valtakunnan nousun jälkeen? Historiaa tunteva lukija voi päätellä, että keskiajan katolinen kirkko, paavin valta, se kehittyi mahtavaksi vallaksi 500-luvulta alkaen. Nämäkin tuntomerkit sopivat täsmälleen tuohon valtaan. Tuntomerkki numero 2. Se on maailmanlaajuinen valta. Ja 3. Ja minä näin yhden sen päistä olevan ikään kuin kuoliaaksi haavoitetun, mutta sen kuolinhaava parantui, ja koko maa seurasi ihmetellen petoa. Ja jae 7. Ja sille annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät, ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansanheimot. Tuntomerkki numero 3. Sen valtakausi kestäisi 42 kuukautta. Profetioissa 1 päivä vastaa yhtä kirjaimellista vuotta. 42 kuukauden ohella aikakauden pituudeksi mainitaan myös 1260 päivää. Tai myös mainitaan 3,5 vuotta. Ne kaikki tarkoittavat samaa aikaa. 1260 profeetallista päivää, joka tarkoittaa 1260 kirjaimellista vuotta. Paavin istuimelle annettiin ylivalta-asema kristikunnassa vuonna 538 jälkeen Kristuksen, kun keisari Justinianus tunnusti kirjeessään Rooman piispan kaikkien kirkkojen pääksi. Paavikunta romahti vuonna 1798 jälkeen Kristuksen,
jolloin Napoleonin kenraali Berthier otti Paavi Pius VI vangiksi. Huomaa, että vuodesta 538 vuoteen 1798 on tarkalleen 1260 vuotta, kuten profetiassa ennustettiin. Tässäkin kohden paavikunta vastaa annettua tuntomerkkiä. Mikään muu valta ei voi sopia tähän kohtaan. Tuntomerkki numero 4, jae 5. Ja sille annettiin suu puhua suuria sanoja ja pilkkapuheita, ja sille annettiin valta tehdä sitä 42 kuukautta. Ja jae 6. Ja se avasi suunsa Jumalaa pilkkaamaan, pilkatakseen hänen nimeänsä ja hänen majaansa, niitä, jotka taivaassa asuvat. Raamatun mukaan Jumalan pilkkaa on se, että ihminen väittää olevansa Jumala ja väittää omistavansa vallan antaa syntejä anteeksi. Tämäkin tuntomerkki täyttyy paavikunnassa. Tuntomerkki numero 5. Ilmestyskirjan luku 13 ja 3. Ja minä näin yhden sen päistä olevan ikään kuin kuoliaaksi haavoitetun, mutta sen kuolinhaava parantui, ja koko maa seurasi ihmetellen petoa. Paavikunta koki iskun, joka näytti kuolettavalta, kun vuonna 1798 Napoleonin sotapäällikkö Berthier otti silloisen paavin vangiksi. Euroopassa ajateltiin yleisesti, että tämä tapahtuma merkitsi paavikunnan loppua. Jumala on kuitenkin sanassaan ilmoittanut, että kuolinhaava paranisi ja että paavikunnan vaikutus kasvaisi maailmanlaajuisiin mittoihin. Tuntomerkki numero 6. Tässä on viisaus. Jolla ymmärrys on, se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku, ja sen luku on 666. Jae 18. Ilmestyskirjan luvussa 13, jakeissa 17 ja 18 kehotetaan laskemaan pedon luvun, jonka sanotaan olevan sen nimen luku ja ihmisen luku. Muinaisessa Roomassa oli tapana laskea nimen luku. Se saatiin laskemalla yhteen nimen kirjainten lukuarvot. Latinalaisessa kirjaimistossa on tietyillä kirjaimilla lukuarvo. Toisin sanoen niitä käytettiin myös numeromerkkeinä. Kirjaimistosta täysin erillistä numerojärjestelmää ei ollut. Nykyäänkin näitä latinalaisia kirjaimia käytetään lukuina, vielä esimerkiksi lääkärin resepteissä. Siten I on 1, V on 5, X on 10, L on 50, C on 100, D on 500 ja M on 1000. Muut luvut saatiin näitä kirjaimia tarpeen mukaan yhdistelemällä. Latinan kieli on katolisen kirkon kieli, ja paavista on käytetty latinankielistä virkanimitystä Vicarius Filii Dei, suomeksi Jumalan pojan sijainen. On siis luonnollista, että tästä virkanimestä lasketaan nimen lukuarvo latinalaiseen tapaan. Ja se tapahtuu seuraavasti. V on 5, I on 1, C on 100, A:lla ei ole lukuarvoa, R:llä ei ole lukuarvoa, I 1, U eli V on 5, S ei lukuarvoa, F ei lukuarvoa, I 1, L 50, I 1. I 1, D 500, E ei lukuarvoa, I 1. Ja näin kun laskamme yhteen, niin saamme luvuksi 666. Latinalaisessa kirjaimistossa äänteet V ja U merkittiin samalla äänenmerkillä V.
Siten sana vicarius kirjoitetaan alkuperäisen kirjoitustavan mukaan vicaribus. Tästä paavin virkanimestä saadaan kirjainten lukuarvot yhteen laskemalla luku 666. Se on juuri pedon luku. Tämäkin tuntomerkki, kuten kaikki edellisetkin, sopivat täsmällisesti paavin valtaan. Tuntomerkki numero 7. Ja sille annettiin suu puhua suuria sanoja ja pilkkapuheita, ja sille annettiin valta tehdä sitä 42 kuukautta ja 5. Ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä, jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämän kirjaan, hamasta maailman perustamisesta. Ja 8. Ilmestyskirjan 13. luvun kokonaiskuvauksesta käy ilmi, että kysymyksessä ei ole tavanomainen maallinen valtakunta, vaan valta, joka on luonteeltaan uskonnollinen ja vaatii uskonnollista palvontaa ja kunnioitusta. Ja tuntomerkki numero 8. Ja sille annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät. Ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansanheimot. Ja 7. On yleisesti tiedossa, että erityisesti keskiajalla paavikunta vainosi ja hävitti lukemattomia hurskaita kristittyjä, joita se kutsui kerettiläisiksi. Miljoonat kuolivat uskonsa tähden noina suurina ahdistuksen ja vainon vuosisatoina, muun muassa pahamaineisen inkvisiittion toimesta. Roomalaiskatolisessa kirkossa on paljon tosi uskovia, joten emme saa tuomita ihmisiä joukkona, jos järjestelmä on syyllistynyt hirmutekoihin. Pedon arvovallan merkki. Mikä on pedon arvovallan merkki? Danielin kirjan profeetia on rinnakkainen ilmestyskirjan profeetian kanssa. Danielin kirja luku 7 ja 25 sanoo, hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi ja 2 ajaksi ja puoleksi ajaksi. Mitä lakia ja aikaa paavikunta on pyrkinyt muuttamaan? Historia todistaa, että Jumalan omalla sormellaan kirjoittamaan 10 käskyn lakia, taivaan perustuslakia. Sapattikäsky velvoittaa uskovia pyhittämään 7. päivän sapatin, eli lauantain. Mutta kirkko on jo 4. vuosisadalla syrjäyttänyt sen ja asettanut tilalle sunnuntain, viikon ensimmäisen päivän. Sunnuntai oli pakanallinen pyhä päivä, auringon jumalalle Mitralle pyhitetty. Luen Raamatusta tuon lepopäiväkäskyn 2. Mooseksen kirjasta luvusta 20, jakeesta 8 eteenpäin. Muista pyhittää lepopäivä. 6 päivää teet työtä ja toimita kaikki askareesi, mutta 7. päivä on Herran, sinun Jumalasi sapatti. Silloin älä mitään askaretta toimita, älä sinä älköönkä sinun poikasi tai tyttäresi, sinun palvelijasi tai palvelijattaresi tai juhtasi älköönkä muukalaisesi, joka sinun porteissasi on. Sillä 6. päivänä Herra teki taivaan ja maan ja meren ja kaikki, mitä niissä on, mutta 7. päivänä hän lepäsi. Sen tähden Herra siunasi lepopäivän ja pyhitti sen. Lepopäiväkäskyn perustelu lepää luomisessa. Se muistuttaa ihmiskuntaa omasta alkuperästään. Kaiken on Jumala luonut. Jos tämä totuus olisikin aina muistettu, ei evoluutioteorialle olisi ollut sellaista sijaa kuin sillä on tällä hetkellä oman aikamme ajattelussa. Yleisesti luullaan, että sapatti on vain juutalaisia varten, ei kristityille. Tämä on väärä käsitys.
Kun Jumala loi maailmamme 6 päivässä, ei tietenkään ollut yhtään juutalaista maan päällä. Oli vain Aadam ja Eeva, ensimmäinen ihmispari. Ja heille jo tämä siunattu päivä oli tarkoitettu. Luen roomalaiskatolisen kirkon voimassa olevasta katekismuksesta otteen koskien lepopäivää. Muista lepopäivä ja pyhitä se. 7. päivä on sapatti, Herran pyhä lepopäivä. Ja tässä viitataan 2. Mooseksen kirjaan. Sapatti kuvasi ensimmäisen luomisen valmiiksi tulemista. Sen tilalle on tullut sunnuntai, joka muistuttaa uudesta luomisesta, jonka alku on Kristuksen ylösnousemus. Kirkko viettää Kristuksen ylösnousemusta 8. päivänä, jota syystä kutsutaan Herran päiväksi tai sunnuntaiksi. Sunnuntai on pidettävä koko kirkossa tärkeimpänä velvoittavana juhlapäivänä. Sunnuntaina ja muina velvoittavina juhlapäivinä uskovilla on velvollisuus osallistua messuun. Sunnuntaina ja muina velvoittavina juhlapäivinä uskovien tulee pidättäytyä kaikista töistä ja toimista, jotka estävät heitä osallistumasta Jumalan palvelukseen ja viettämästä sunnuntaita sille kuuluvalla ilolla ja saamasta hengelle ja ruumiille niille kuuluvaa virkistystä. Sunnuntai-instituutiona vaikuttaa osaltaan siihen, että kaikki saavat käytettäväkseen riittävästi lepoa ja vapaa-aikaa perhe-, sivistys- ja yhteiskuntaelämän sekä uskonnon harjoittamista varten. Jokaisen kristityn tulee varoa, ettei hän ilman välttämätöntä pakkoa velvoita toisia sellaiseen, mikä estäisi heitä pitämästä Herran päivää. Sitaatti päättyy. Paitsi että Jumalan käskyjen muuttaminen inhimillisin perustein on syntiä, on käskyn muutoksen perustelussa muutama seikka, joka ontuu pahasti. Raamatussa ei missään kehoteta asettamaan jotakin tiettyä päivää tai tapahtumaa uuden luomisen päiväksi. Uudesta luominen on tulevaisuutta, kun Jumala luo uudet taivaat ja uuden maan, mutta vasta kun tämä synnin maailma on ensin tulella puhdistettu ja hävitetty pois iäksi. On kunnioitettavaa muistaa ja juhlia Jeesuksen ristillä saamaa voittoa paholaisesta, kun hän kuolemallaan kukisti kuoleman. Tuo ratkaiseva tapahtuma ei kuitenkaan sovi viikoittaiseksi juhlaksi, vaan vuotuiseksi. Sehän liittyy pääsiäisen tapahtumiin, kun Jeesus sunnuntaina aamulla varhain ylösnousi haudasta. On myös vaikea ymmärtää 8. päivän teologiaa. Miten voi 7-päiväisessä viikossa olla 8. päivä, eli 8 päivää? Kun sunnuntain vieton perusteluita tarkastellaan, huomataan, että Jumalan luomisteko, kun hän alussa loi maailmamme 6 päivässä, puuttuu siitä kokonaan. Sapatti on annettu nimenomaan luomisen muistopäiväksi. 6 päivän luomisteko oli täydellinen kaikin osin. Jumala on kaiken luoja ja ylläpitäjä ja omistaja. Tämä käsky on koko lain ytimessä. Sapatti on myöskin lunastuksen muistopäivä, sillä sapattina Jeesus makasi haudassa kuolleena meidän syntiemme tähden. Ja näin sapatista tuli myöskin lunastuksen suuri muistopäivä. Lukekaamme, mitä paavikunta on lain muutoksesta sanonut aikaisemmin. Paavikunta puhuu puolestaan. Eräs mies sai kerran käteensä Peter Keermannin kirjoittaman katolisen katekismuksen ja luki siitä sivulta 50 seuraavaa. Kysymys, mikä päivä on sapatti? Vastaus, sapatti on lauantai. Kysymys, miksi me vietämme lepopäivänä sunnuntaita lauantain sijasta? Vastaus, me vietämme sunnuntaita lauantain sijasta, koska katolinen kirkko on muuttanut juhlallisuudet lauantailta sunnuntaille.
Mies oli mykistynyt ja oletti, että tässä oli jokin virhe. Niinpä hän kirjoitti kirjeen silloiselle kuuluisalle Baltimoren kardinaalille James Gibbonsille ja kysyi, oliko katolinen kirkko todella muuttanut jumalanpalveluspäivän lauantailta sunnuntaille. Kardinaali vastasi, tietysti katolinen kirkko väittää, että tuo muutos tapahtui sen toimesta. Ja tämä muutos on merkki kirkon vallasta ja auktoriteetista uskonnollisissa asioissa. Huomaa myös seuraavat sanat syyskuun 1. päivänä 1923 ilmestyneestä lehdestä The Catholic Record. Sunnuntai on meidän arvovaltamme merkki. Kirkko on Raamatun yläpuolella. Ja tämä sabatin vieton muuttaminen on tästä tosiasta todisteena. Lue vielä seuraava kohta katolisesta katekismuksesta. Kysymys. Voitko millään muulla tavoin todistaa, että kirkolla on valta asettaa juhlapäiviä koskevia sääntöjä? Vastaus. Ellei sillä olisi sellaista valtaa, se ei olisi voinut tehdä sitä, missä kaikki uskovaiset ovat sen kanssa samaa mieltä. Se ei olisi voinut asettaa lauantain, viikon 7. päivän, vieton tilalle sunnuntain, viikon 1. päivän viettämistä, jolle muutokselle ei ole olemassa mitään raamatullista perustaa. Paavikunta väittää, että se muutti lepopäivän lauantailta sunnuntaille, tai sunnuntain vietto on sen arvovallan merkki. Jumalan vallan merkki on sapatti ja sapatin pitäminen, ja pedon vallan merkki on sunnuntai ja sunnuntain pyhittäminen. Viimeinen taistelu Kristuksen ja saatanan välillä käydään Jumalan sinetistä ja pedon merkistä. Jumala sinetöi omansa sinetillään ja Antikristus pakottaa maailman ottamaan käteensä ja otsaansa pedon merkin. Raamatun vakavin varoitus ja uhkaus on julistettu niitä vastaan, joilla on pedon merkki. Ja heitä seurasi vielä 3. enkeli, joka sanoi suurella äänellä, jos joku kumartaa petoa ja sen kuvaa ja ottaa sen merkin otsaansa tai käteensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä, joka sekoittamattomana on kaadettu hänen vihansa maljaan. Ja häntä pitää tulella ja tulikivellä vaivattamaan pyhien enkelien edessä ja karitsan edessä. Nämä kohtalokkaat sanat löytyvät ilmestyskirjan luvusta 14, jakeet 9 ja 10. Pedon ja sen kuvan kumartaminen ja sen merkin ottaminen otsaansa tai käteensä merkitsee lopun ajan suurimman luopumuksen, merkin vastaanottamista. Peto ja pedon kuva. Profetioiden toteutuminen historiassa ei jätä epäselväksi sitä, että ilmestyskirjan 13. luvun peto kuvaa paavin valtaa, ja että se tulee vähäksi aikaa saavuttamaan uudelleen maailman herruuden ennen Kristuksen toista tulemusta. Tämä vallansiirto tulee mahdolliseksi 10 kuninkaan, joilla profetiassa tarkoitetaan Euroopan johtavia valtioita, yksimielisen kannatuksen avulla. Ja ne 10 sarvea, jotka sinä näit, ovat 10 kuningasta, jotka eivät vielä ole saaneet kuninkuutta, mutta saavat vallan niin kuin kuninkaat yhdeksi hetkeksi pedon kanssa. Neillä on yksi ja sama mieli, ja he antavat voimansa ja valtansa pedolle. Ilmestyskirja 17, 12 ja 13. Ymmärrämme, että nämä 10 kuningasta ovat Euroopan valtioita, ja Euroopan valtiothan nykyään muodostavat Euroopan unionin. Ja kuvaan astuu myöskin USA, ja sekin antaa yhdessä EUn kanssa voimansa tälle paavin vallalle uudestaan. Ja USAsta Raamatussa puhutaan seuraavalla tavalla. Ilmestyskirjassa luvussa 13 jakeesta 11-18. Ja minä näin toisen pedon nousevan maasta, ja sillä oli 2 sarvea niin kuin karitsan sarvet, ja se puhui niin kuin lohikäärme. Ja se käyttää kaikkea ensimmäisen pedon valtaa sen nähden,
ja saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä, jonka kuolinhaava parani. Ja se tekee suuria ihmeitä niin, että saa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Ja se villitsee maan päällä asuvaiset niillä ihmeillä, joita sen sallittiin tehdä pedon nähden. Se yllyttää maan päällä asuvaiset tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava ja joka virkosi. Ja sille annettiin valta antaa pedon kuvalle henki, että pedon kuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedon kuvaa, ne tapettaisiin. Ja se saa kaikki, pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Tässä on viisaus, jolla ymmärrys on, se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku, ja sen luku on 666. Ilmestyskirja 13.11.18. Näin pedon kuolinhaava paranee ja uusi pimeä aikakausi koittaa ihmiskunnalle, mutta vain vähäksi aikaa. Elämme nyt tämän kuolinhaavan paranemisen aikaa. Peto surmanut Jumalan kansaa monet vuosisadat. Kun demokraattiset ja protestanttiset valtiot luopuvat uskonnon vapauden periaatteestaan, niin vainon henki uudistuu kaikkialla maailmassa. Kaikkien on kumarrettava ensimmäistä petoa eli paavin valtaa ja myös pedon kuvaa eli ensimmäisen pedon kaltaista vainoavaa ja sitä tukevaa valtiomahtia. Jokaisen valtakunnan kunnia on sen laissa. Yritys muutella perustuslakia on valtiorikos ja kapinaa. Jumalan käskyt ovat Jumalan valtakunnan hengellisiä periaatteita, perustuslaki. Luen katkelman Olavi Rouheen kirjasta Ilmestyskirja, kaikkien aikojen suurin draama, sivulta 165 ja 166. Uusimmassa katolisen kirkon katekismuksessa vuodelta 1994 kehotetaan kristittyjä pyrkimään siihen, että sunnuntai olisi kunkin maan lainsäädännössä määrätty vapaapäiväksi. Näinhän on perinteisesti tehty myös niissä protestanttisissa maissa, missä sunnuntaita lepopäivänä pitävä kirkko on valtiokirkon asemassa tai muuten valtion erityisesti suosima, kuten Suomessa. Jo nyt voimassa olevat sunnuntailait syrjivät niitä kansalaisia, jotka pyhittävät Raamatun sapattia eli lauantaita. Tällaiset lait rajoittavat uskonnon vapautta. Kesällä 1998 julkistetussa apostolisessa kirjeessään Dies Domini Paavi Johannes Paavali II käsittelee laajasti lepopäiväkysymystä ja korostaa sunnuntain merkitystä 8. päivänä. Edellä mainitun katekismuksen tapaan, mutta paljon yksityiskohtaisemmin, hän esittelee sapatin myönteisiä raamatullisia perusteita. Paavi toteaa, että sapatti on Jumalan siunaama ja pyhittämä lepopäivä. Sen erityisasema Jumalan suunnitelmissa näkyy paavikunnan mukaan muun muassa siinä, että sapattikäsky sisältyy dekalogiin, Jumalan 10 sanaan, 10 käsky, jotka edustavat ihmissydämeen kirjoitettuja moraalisen elämän peruspilareita. Paavi korostaa kirjeessään, että sapattikäskyssä ei ole kysymys pelkästään yhteisön uskonnollisesta järjestyksestä, vaan kysymys on raamatullisen ilmoituksen määrittelemästä pysyvästä suhteestamme Jumalaan. Tästä huolimatta Paavi kirkollisen traditionsa mukaisesti pitää kristillisenä velvollisuutena alkuperäisen sapatin, eli viikon 7. päivän syrjäyttämistä ja sapattikäskyn soveltamista sunnuntaihin. Valitettavasti tällainen sapatin syrjäyttäminen vastoin Herran käskyä johtaa Jumalan sanan ja kirkollisen perinteen väliseen ristiriitatilanteeseen.
Jumala käskee ihmistä pyhittämään sapatin 7. päivän, mutta kirkko valtiovallan tukemana käskee pyhittämään sunnuntain, niin sanotun 8. päivän. Kumpaa pitäisi kumartaa ja kumpaa pitäisi totella? Kuitenkaan ei voida sanoa, että sunnuntain vietto olisi vielä pedonmerkki. Sunnuntaista tulee pedonmerkki vasta sitten, kun ilmestyskirjan 13. luvun lopussa esitetty toteutuu, ja ihmisiä pakotetaan sitä viettämään kaikkialla maailmassa. Ne, jotka silloin vastoin parempaa tietoaan päättävät rikkoa Jumalan käskyjä ja noudattaa pedon käskyä, ottavat pedon merkin. Olennaista on se, että sapatti on Jumalan kansalleen antama merkki. Pedon merkki on se, mitä peto pakottaa ihmisille Jumalan merkin sijasta. Siinä vaiheessa ei kenelläkään ole epäselvyyttä siitä, mikä on pedon merkki. Sitaatti päättyy. Hebrealaiskirja luku 8 jae 10 sanoo, sillä tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa näiden päivien jälkeen, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän mieleensä ja kirjoitan ne heidän sydämiinsä, ja niin minä olen heidän Jumalansa, ja he ovat minun kansani. 1. Johanneksen kirje 5 ja 3 sanoo seuraavaa. Sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Jumalan käskyt ovat uskon koetin. Jumalan käskyjen kieltäminen ja ihmiskäskyn totteleminen on Kristuksen herruuden kieltämistä. Raamatussa sanotaan 4 kertaa, että sapatti on merkki, ihmisen ja Jumalan välinen merkki. 2. Mooseksen kirja 31 ja 13. Puhu israelilaisille ja sano, pitäkää minun sapattini, sillä se on merkkinä meidän välillämme, minun ja teidän, sukupolvesta sukupolveen tietääksenne, että minä olen Herra, joka pyhitän teidät. Ja jae 17. Se on oleva ikuinen merkki minun ja israelilaisten välillä, sillä 6. päivänä Herra teki taivaan ja maan, mutta 7. päivänä hän lepäsi ja hengähti. Hesekielin kirja 20 ja 12. Myöskin sapattini minä annoin heille olemaan merkkinä minun ja heidän välillään, että he tulisivat tietämään, että minä olen Herra, joka pyhitän heidät. Ja jae 20. Ja pyhittäkää minun sapattini, ne olkoot merkkinä välillämme, minun ja teidän, että tulisitte tietämään, että minä olen Herra, teidän Jumalanne. Ilmestyskirja 14 ja 12 kuvailee viimeisten päivien kristittyjen luonteen laatua, mielen laatua. Tässä on pyhien kärsivällisyys niiden, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon. Mielestäni on Jumalan nerokkuuden suuri osoitus se, että viimeinen uskollisuuden koe koskee aikaa. Aikaa on kaikilla ihmisillä yhtä paljon, niin rikkailla kuin köyhilläkin. Aikaa mitataan kaikkialla maailmassa samalla tavalla. 24 tuntia vuorokaudessa ja 7 päivää viikossa. Jumala on määrännyt suuren taistelun viimeisen vaiheen tapahtumaan ajan viitekehyksessä. Tällä tavoin on koko ihmiskunta samalla viivalla kulttuureista ynnä uskonnoista riippumatta. Aika ja tietty päivä ei sinänsä ole hengellinen kysymys. Hengellinen kysymys ja ihmiskunnan jakava kysymys on suhtautuminen Raamatun oppiin. 1. Sola scriptura. Yksin Raamattu uskon ja käytännön perustana. Eivät Raamattu ja perimätieto yhdessä. 2. Sola gratia. Pelastus saadaan yksin armosta, ei armosta yhdistettynä ansioihin. 3. Sola fide. Pelastus saadaan yksin uskosta, sitä ei voi ansaita tekoihin yhdistetyllä uskolla. 4. Solus Christus. Kristus yksin on ainoa välimies Jumalan ja ihmiskunnan välillä.
Menossa on yhä totalitaarisemmaksi käyvä sota raamatullisen maailmankuvan ja ihmiskuvan ja tieteen nimellä kulkevan valhetiedon varaan rakennetun maailmankuvan ja ihmiskäsityksen välillä. Oletettavasti ilmastonmuutoksen torjunta tulee yhdistämään maailmaa yleisen sunnuntai-lepopäivän vaatimukselle. Ehkä vaatimus pidättäytyä kaikesta energiaa kuluttavasta toiminnasta 1 päiväksi viikossa johtaa sunnuntainlain hyväksymiseen kaikkialla, kaikissa kulttuureissa ja uskonnoissa. Lopuksi luen Raamatusta Jesajan kirjasta luvusta 58 jakeet 13 ja 14. Jos sinä pidätät jalkasi sapattia rikkomasta, niin ette toimita omia asioitasi minun pyhäpäivänäni, vaan kutsut sapatin ilonpäiväksi, Herran pyhäpäivän kunnioitettavaksi, ja kunnioitat sitä, niin ette toimita omia toimiasi, ja omia asioitasi, etkä puhu joutavia. Silloin on ilosi oleva Herrassa, ja minä kuljetan sinut maan kukkuloiden ylitse, ja minä annan sinun nauttia isäsi Jaakobin perintöosaa. Sillä Herran suu on puhunut.